Mä oon Miro Vantaa etsivästä nuorisotyöstä. Ja mitä se etsivä nuorisotyö sitten onkaan? Se on tämmöinen palvelu alle 29-vuotiaille nuorille, pääsääntöisesti työn ja koulutuksen ulkopuolella oleville. Me voidaan auttaa hyvin monissa erilaisissa tilanteissa liittyen työhön, opiskeluun, terveyteen, asumiseen ja vapaa-aikaan. Esimerkkejä voidaan mennä esimerkiksi nuoren kanssa lääkäriin tai sitten tapaamaan vaikka TE-palveluiden työntekijä tai auttaa nuorta vaikka asumistukihakemuksessa tai jossain muissa Kelan kiemuroissa. Etsivän nuorisotyön palvelu on nuorelle maksuton, vapaaehtoinen ja se perustuu luottamukseen. Palvelun pääpointtina on myös se, että tehdään yhdessä nuoren kanssa, että ei nuoren puolesta. Moi, mä oon Nikol Vantaan etsivistä ja me tavataan nuoria hyvin monenlaisissa eri paikoissa, aika usein etsivien omissa tiloissa. Mutta voidaan myös käydä esimerkiksi puistossa tai kahviloissa juttelemassa asioista, jos se on nuorelle helpompi tai parempi paikka. Ja me tavataan nuoren kanssa ihan niin monta kertaa kun on tarvetta, että saattaa olla, että tavataan kerran ja homma saadaan sillä eteenpäin, mutta saadaan myös työskennellä yhdessä pidempääkin, ehkä jopa yli vuoden. Moi, mä oon etsivä Erika. Meillä voi ilmoittautua itse suoraan, jos haluaa etsivän nuorisotyöhön. Tai sitten, jos sun läheinen tai joku kaipaisi niin olla meihin yhteydessä, niin sitten sä voit nuoren luvalla ottaa meihin yhteyttä. Ja siis oman kunnan etsivän sä saat yhteyden, kun sä menet nettisivulle www.yhteysetsivään.fi. Tai sitten sä voit googlettaa sen puhelinnumeron tai sähköpostiosoitteen. Ja siis meillähän tulee ilmoitukset toisen asteen oppilaitoksista tai armeijasta. Tulee automaattisesti sieltä tai muut viranomaiset voi ilmoittaa, mutta me toivotaan, että sä itsekin otat meihin yhteyttä.